Eero! Ihan ylhäällä! Menee jo! Vasta vaan, Henri! Eero! Eero! Ihan ylös nyt! Tule! Ylöspäin! Pelattavaksi! Eero ylöspäin! Mene Eero, mene! Tule mukaan! Nyt mene Eero, mene! Alaspäin Esko, alaspäin! Kato Samu! Hyvä katko, nyt mene vaan Eero! Mene! Ohto, älä pelkää palloa! Mene vaan Julius, mene vaan! Julius heittää. Ohto oma laita. Aste tuu hakemaan. Eero tuu hakemaan. Heitto. Täällä. Ylöspäin vaan, ylöspäin. Eero vastaa. Mennä jo! Sun paikka menee jo! Mennä vaan, Otto! Mennä vaan! Jokaiselle riittää!
Ali, kattokaa omat paikat! Omat paikat! Eero! Älä puppaa! Eero, ylös sieltä! Ylöspäin! Ylöspäin! Tänne keskelle! Julius, ota pois vaan! Ota pois vaan! Mene vaan Eero nytte! Tippu! Nyt mene Eero! Mene! Kokeile Otto! Kokeile! Hyvä Alex pojat! Pojat, nyt omat pelipaikat sitten. Eero! Peli on käynnissä ylhäällä. Mene sinne ylhäälle keskelle niin. Vastaa! Eero, ota palloa. Eteenpäin vaan. Kosketus. Mene vaan. Tippu, pojat! Vaihdetaan Henriä loppupoihtoon! Julius! Noniin hei! Oi herran jestas siltä! Julius, mene paikkaan vähän! Mene Julius jo! Noel oma paikka heti! Mene maalle! Kosketus! Julius! Kova! Nopea! Henri antaa, Aleksi jättää! Atte nostaa, Artem nostaa! Noel oma paikka heti! Kunnon potkumaa! Tippu! Aleksilla laskee edempää! Vastaavaa! Pitkä! Kosketus! Jatkaa potkuasti! Vastaa! Hyvä Ali! Aleksi, mikä pelipaikka? Et putoo sinne alas ihan ylhäällä! Älä Aleksi putoo sinne alas ihan ylhäällä! Atte, tämä laita! Kaiva Artem, kaiva! Mukaan siihen nytteen! Mene vaan! Loppuasti! Heitä nopeasti! Aleksi mene! Omat pelipaikat, Artem jäänyt jo! Mene vaan, pallo! Yli menee, ei mitään. Atte heittää, Henri pidä oma paikka. Artem tuu hakee, Aleksi hakee. Atte, ylöspäin heitä.
Atte, mikä sun pelipaikka on? Atte, sun pitää puolustaa nyt kanssa. Siellä on selän takana, hei! Atte, ota tästä näin lähempää! Lähempää! Lähempää kaveria! Mukaan, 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 mukaan! Ylöspäin, ylöspäin! Mene jo, mene jo, mene jo, mene jo! Mene jo, pallo, pallo, pallo! Pallo, pallo! Loppuun asti, pojat! Katkaise! Eteen! Hyvä oli! Julius, kova takas! Jokaiselle riittää siellä! Artem, kato kuljetusta siitä! Ohjaa, Henri, ohjaa! Aatu, laita sinne toiselle puolelle se pallo, niin sun on helpompi potkastaa. Niin se tolppa ei oo tiellä. Just siihen viivalle. Kädet Artem alas